mulla ei tosiaan, mulla ei ole lapsia mutta mulla on niinku tyttöystävä ja hän on mahtava, semmoinen rauhallinen hahmo. Hän on semmoinen kissa-ihminen, tiedättekö? Siis semmoinen, että hänellä on niinku kissoja, ettei se oksetele karvapalloja. Ja vaikka mä oon niinku monta vuotta seurusteltu tämän nykyisen tyttöystävän kanssa, niin mä en oo niinku suostunut tapaa näitä hänen kissoja. Niinku, älkääkä ymmärtäkö väärin. Mä niinku oikeesti dikkaan ja rakastan kaikki eläimiä ihan hirveesti, mutta nää hänen kissat, niin ihan helvetin vanhoja. En mä halua tutustua sellaisiin, joka kohta kuolee. Mä oon tosi herkkä poika. Sit hän toi mulle hoitoon, 2 minuuttia, molemmat kissat juoksee rinnan päälle, oikein kaivaa tiensä mun sydämeesi. Ja niinku mä oon, oi vitsi, ne on ihania kissa. Mut kohtahan tää on kuollut. Kaiket päivät kattelet, siinä sä nyt vielä nuolee tuota karvasta jalkaa, mut kohtahan sun. Tämmönen huoli koko ajan, todellakin tiedän, mitä Dannyn tyttöystävistä tuntuu. Kaiket päivät kattelet, siinä sä nyt vielä nuolee karvasta jalkaa, kun kohtahan sun saatana kuollut. Ja en tiedä, onko se Danny kohdalla se iltalääkkeiden antaminen yhtä tuskin. Jumalauta, se juoksi sohvan alle piiloon. Noin puoli tuntia houkuteltu, niin vanhalla armiaalikon kuvalla saatiin tulemaan. Toisaalta, että ne pystyis näyttää sitä armin kuvaa, niin niiden pitäisi vielä päästä kyykkyyn. Eihän ne pääse, ja siellä on sit lipsasen perässä kaikki selällä, ja kukaan ei lähde 80-vuotis kieltoon. No on se raskas. Dannystä tuli mieleen, pitäisikö eutanasia laillistaa, mitä mieltä olette? Siis en mä nyt tarkoita, että me aletaan niinku täällä niinku ihan silleen valtoin mennä päältään toisten puolesta, vaan silleen, että mä ainakaan haluun vittu vetää viimeisiä vuosia minä vihanneksena, että piikkiä tänne kamaan, kiitos kyllä. Ja niinku, kun mä pistin tän merkille, kun korona alkoi, niin mehän otettiin taktiikaksi, että suojellaan niinku vanhoja ikäryhmiä, ja sit vanhat ikäryhmät otti taktiikaksi, että mennään julkisiin tiloihin nuolemaan ovenkahvoja. Ja niitä saatana kiinnostanut yhtään. Ja mä olin, mikä homma? Miksi nää itse tuhosi? Mut sit itelle tuli se eläkelaskelma päätös, josta näkee, että jos nyt jäi, niin pystyy päättelemään minäkin, että ahaa. Et. Vähän paska eläke ja jääkylmä attendolaatti aivan houkuttelee. Tää on vähän harmittava homma, koska mä oon niinku itse jo suunnitellut mun eläkeläisyyden ihan täysin, että kaikki, et mitä mä teen. No aika pitkälti sitä samaa, mitä nykyisetkin eläkeläiset, että etsin vaan joka päivä joku kauppakeskuksen kapeimman kohdan ja sit seison on siinä. Silleen, että joo, siellä on nyt kulta jaska, mutta ette saa tämä päästä sinne. Kulttuuri, mennään oikein paljon historiasta taaksepäin, niin kuin kylän vanhimmat ja sairaamat, jotka ymmärsivät, että heistä ei enää mitään hyötyä tälle yhteiskunnalle, ne painoivat jokin kallion päälle tai metsään kuolemaan. Ja musta se oli niin hyvä systeemi. Tätä tokasin toivon, ainakin omille vanhemmille toi tätä koko ajan, että mene metsään siitä nyt. Mutta ei ole enää metsiä, ne on ABC-asemia. Pitäisikö sinne ulkoista? Tuskin äsken ei ole mitään tätä vastaan. Keksitään vähän kuin hauska teemapäivä, tuhkaustorstai ja tuplapannuksetina. Miten se oma isovanhempi siitä sitten lähtee, tiedätkö, semmonen nopea ja kivuton kuolema, niin harjapesy on oltava hyvä. Ja hidas ja vitun kivulias, niin salaattipöytä on. Ja joo, no nyt tätä kuulostaa siltä, että no hän ei ainakaan vanhuksista tykkää, niin näin on kyllä, se on totta. Siinä on saatanan raskas ryhmä.